Joo, näitä ruvettaisiin testailemaan nyt näitä spintupeja. Ja tässä mulla on Slow Sync Disco. Tämä on 35 grammanen. Haavelle. Näitä kaikkia mallia löytyy, niin kuin tämän paikkikin löytyy Slow Sinkkinen ja Fat Sinkkinen. Fat Sinkki on 25 senttinen, 55 grammanen. Sitten medium on 20 senttinen, 45 grammanen. Slow sinkki iso on 25 senttinen, 35 grammanen ja medium 20 senttinen, 25 grammanen. Ja tämä on voittanut vaikka minkälaisia palkintojakin tämä spintupe. Ja näitä heittoperhoja, näitä on sitten lähes joka kalalle, löytyy pientä, iso. Haavista lähtien kirjolohet, kuhat, ahvenet, kaikki tää. Näitä on monenlaisia. No niin. Siellä on eka ystävä nyt. Heittoperhossa kiinni. Eka friend. Hyvin ol kiinni ja... Tässähän on tämä systeemi tämmönen. Elikkä kun tämä on tämmössä putkessa näin, tämä koukku. Ja nyt kun haaki iskee tähän, sä ottanut se irtoa tästä näin. Niin se ei pääse tätä niinku sitten repimään, niin se jää tuohon koukun varrella. Tämä on niinku fast sink. Fast sink, eli tämä on nopeasti uppoava. Ja sitten näitä löytyy toista mallia, joka on slow sink. Eli tämä on hitaasti uppoava, että tämä tullaan vähän niinku popperimaisesti, vaan pintoa pitkin. Se uppoo hitaasti, että tehdään pikku nykyjä nää, että se sieltä pikkuhiljaa tullaan nui. Ja onhan se houkuttava nyt, kun kahtoo veessä, kun se tullo, niin sitten kun tehdään niin kun se 2-3 noppeta kellasta, se syöksyy tuolla. Se on karvat, kun ne tuollaan pöyhistyy tuolla veessä. Se just täytyy sanoa tästä, että kun siinä on tavallaan niin kun täysi ruohikkouistimen ominaisuudet, että se selviää tuommoisen lumpekon läpi, että se ei jää kiinni, niin se on aika hyvä ominaisuus. Onpas pikkunen ystävä. Voi hella tuuteli. Sieltä se vaan heittoperho nappas. Tämän näköinen pieni ystävä. Joo, kyllä minä heittoperholle niin arvosana on aina 5/5. Tällä on haakia nyt silti tullut, vaikka erittäin huonolla purulla on ollut. Syönillä haaki, kun on nyt hirveät helteet tässä piällä. Mutta tulevilla videolla tullaan näkemään lisää heittoperhoa, että miten se sitten, kun se on ihan sillä parhaimmilla purulla, niin kunhan pikkusen vesi viilennyt ja noin, niin perehdyttää siihen vielä lisää sitten. Ja sitten katsotaan myös tulevilla videolla tullaan sitten syksyä kohti, niin testataan myös heittoperhoja kuhalle ja muille kaloille, tuossa kun vesi viilennyt, niin nekin ruppaa toimimaan. Silloin nimenomaan kun jikin toimivuus niin kuin häviää, niin silloin noussoo essiin tuossa sitten nämä kuhalle tarkoitetut heittoperhot sun muut. Siellä. Jaha. Otetaan sitä. Ruokakalaa. Siellä tuli vetämällä.
Herra kuha. Otetaan kuha mukaan. Sieltä tuli mikrojikillä eka affen. On se kyllä tuo mikrojiki pikku. Siihen se ahve ottaa. Oho. Kuhahan se sieltä tuli. Oletko sinä imaissut Fish Hunterin? Oletko sinä herra kuha imaissut Fish Hunterin syvälle? No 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 no. Aika syvälle imas. No onpas sillä pieni ystävä. Pieni ystäväin. Pieni ystäväin. Hauki. Oho. Ei saanut purastua, onnes tuota jikiä. Ihan pohjasta otti ne köyjä. Kilo 900. Melkein 2 kiloa. On tuo nyt ihan hyvää jikille. Fish Hunter TT:llä. Millepäs muulakka. Vittuna iso hauki. Vittu pääs irti. Siinä oli nämä haavetunttu. Mihinkä muuhun ei haaki ota, mutta jikissä on jatkuvan kiinni. Ei oo ottanut popperi, ei tuohon heittoperhoon, mutta jikissä on jatkuvan. Porre. Apore. Sieltähän tuli jo se arvaamatyykki. Semmonen kuha tuli tuohon. Niitä kannattaa koko ajan koettoja vaihella ja värejä ja jikipäätä vaihella. Että nyt ei Fish Hunter tee, vaan tähän iski. Takaisin sinne. Nui. Nui. Oho! Kylläpä lähti livakkaasti. Joo, ja moni varmaan ihmettelee, että miksi näitä jikejä on eri värisiä, kokoisia, näköisiä. Niin se syy on just tässä, mikä äsken kävi kanssa ilmi, niin pienempätä. Äsken koitin niinku isompata tämmöstä samanlaista. Niin mutta pikku nyki, se vaan nyki tuota häntä. Sitten laitan pienemmän tämmösen samanlaisen 5 gramman pää, niin heti pam, kiinni. Se on niin pienestä joskus kiinni. Ja niinku joskus niin se on väreistä kiinni, mallista. Ne on niin pienistä asioista joskus kiinni. Joskus pitää isompata jikipätä, pienempätä. Kaikkea kannattaa koettaa. Tota, siinä joutuu joskus käymään niinku sen koko väriarsenaali ja koko kaikki jikit läpi. Tuossa on tuo Hikaru Fish Hunter, niin mitenkä se uipi. Se tuo häntä tekee semmoista liikettä, että sitä ei pysty kalaa vastusta. Ja se tekee tuo häntä tekee tuota pyörimisliikettä silloinkin, kun se tuota, te laskoo tuonne vetten pohjiin.
on hirmu houkuttava. Kyllä ne näette jiki. Jikien perässä tuntuu tämä haakikki olevan jatkuva. Olet sinä semmonen hauki, että tulehan pois sieltä. Niin. Ja sit tähän takaisin, kunhan et toista kertaa tule, niin ennen minun jikkini. Saat jatko matko. Nyt saattaa olla kuha. Haaki! Tuas! Mä oon ihan täynnä näitä haakia. Nyt on kuha. Kuha on niin kaunis. No, menehän kasvamaan. Joo, eiköhän se ollut tämänkertainen kalastusjakso tässä. Ja palataan taas ensi jaksossa asia. Ja 20. jakso tullut ainakin olemaan sitten ekstra pitkä. Noin 20-30 minuuttia. Että olisi mulla tähänkin jakso ollut vielä enemmän materiaalia, mutta minä säästän sitä jonkun verran sitten sinne pitkään jakso. Mutta ei mitään. Lopetellaan nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.